Mitä jos? Kaikki, mihin uskoit lapsena, olisi totta. Moi! No, katos vaan. Tyttö sopii täydellisesti. Usko pois. Näkikö se edes sua? Kohta olisi nähty. Mitä sä teet? Älä tee noin. Moi! Voi ei. John Krasinskin luoma maailma. Tää on vaan niin jännä! Mitä tapahtuu? Tuo on täysin ymmärrettävä kysymys, koska... Mä oon If. Tajutko? Ihmeellinen trendi. Meidän lapset kasvoi isoiksi. Joten tarvitaan uusia. Pelastaisit meidät kaikki. Ketkä kaikki? Äläkä sano ifit. Anna sen sanoa se, tai sen pää saattaa räjähtää. Okei. Kiitos. Ootsä valmis? Ikinä ei tiedä, kuka oven takana on. Ensi vuonna. Meidän täytyy auttaa. Niin täytyy. Astu maailmaan. Joka pitää uskoa nähdäkseen. En pyydä uudestaan housut jalkaan. Toi on karmiva näky. If. Ihmeelliset trendit. Älä kato sen silmää. Kumpaa? Tiedät ihan hyvin kumpaa. Kiitti kun teette tän. Se merkkaa tosi paljon.